Namaste, rakkaat joogit. Tänään meillä on luvassa semmoinen pieni meditaatio, itsetutkiskeluhetki, mindfulness-hetki, jossa sitten jopa kirjoitellaan pikkasen. Ja sen jälkeen tehdään liikemeditaatio, jossa pyritään avaamaan kaiken näköisiä jännityksiä, tukoksia kehosta. On ne fyysisiä, on ne henkisiä, saadaan niveliin vähän sen lisäliikkuvuutta. Eli tämmöinen ihana harjoitus, minkä voit tehdä aamuisin tai illoin, ihan missä kohtaa päivää, mutta huomaat, että se tuo sulle kyllä sitten lisäonnea ja upeampia arvoja sun elämään. Täällä mä oon Sipoo Saaristossa joogakaverina, tämmöinen erittäin valaistunut peruna, ja olette varmasti hänen jo törmännyt muillakin videoilla. Tosissaan, jos ette ole vielä tilannut kanavaa, niin painatkaahan tilaa kanavani merkkiä, jos tykkäätte mun touhuista, ja tykätkää videoista, kommentoikaa, jos haluatte kertoa jotain, ja muistakaa, nämäkin on lahjoituksen varaisia, että jos haluatte, niin saa jotain pientäleistä lahjoittaakin näistä joogavideoista. Mulla on tosissaan tämmönen pieni päiväkirja, johon on sitten kiva kirjoitella ylös just kaiken näköisiä ajatuksia ja voimalauseita asioista, mitkä mä huomaan, että vetää mua alaspäin, asioita, mitkä vetää mua taas sitten ylöspäin, niin suosittelen, että jos sulla on joku paperi tai joku semmoinen vihkone, mitä haluat ottaa käyttöön, niin ottakaa se nyt esille. Me tehdään semmoinen pieni harjoitus. Mä koen, että silloin kun kirjoittelee asioita ylös, niin sitä pystyy järkeistämään paljon enemmän kuin se, että vaan niin kuin mielessä ne, kato, ne tulee ja menee, mutta jos sä kirjoitat ne ylös, ne menee sinne suoraan sinne universumin kirjastoon, niin se auttaa mun mielestä paljon. Mutta mulla on tosissaan tämmönen ihana kirjanen, jonka oon saanut joskus ystävältä lahjaksi, niin tähän minä sitten rustailen näitä minun ajatuksia. Ja tää on kiva harjoitus tehdä just aamuisin mun mielestä ennen kuin aloittaa päivän, että saa vähän selkoa ja saa vähän niin kuin suuntaa sille päivälle. Niin ihan ensimmäiseksi mä toivoisin teidän kirjoittavan ylös semmoisen asian, että mitä minä kaipaan elämääni, mitä mä haluan lisää elämääni ja mitkä on ne asiat, mitkä tekee minut onnelliseksi. Ja kirjoittelet sinne ylös, on se sitten lauseita, on se ihan sanoja, muutama asia, että mitä sä toivot saavuttaa sun elämässäsi. On se sitten se, että eläis vähän terveellisemmin, taikka just ehkä liikkuis vähän enemmän, joogais vähän enemmän, tai lähtis jollekin seikkailulle, tai tiedätkö, mikä se on, että millä tavalla sä sijoitat sun onneesi, niin, ja mikä tekee sun sydämen iloiseksi, mikä saa sut hymyilemään, mitkä ne asiat on, mitä sä toivot saavuttaa elämässäsi. Näitä vähän sen kirjoittelet ylös. Ja kun sä oot ne kirjoittanut ylös, niin tehdään silleen, että tuodaan hetkeksi kädet polville, joko kämmenet ylös tai alaspäin. Suljetaan silmät. Näe nyt silmiesi edessä kuvaa itsestäsi tekemässä juuri tätä asiaa. Ehkä se on semmoinen upea matka jonnekin. Ehkä sä näet itsesi, tiedät sä, hyvinvoivana, terveenä, jossain unelmascenariossa. Mikä ikinä se on, mikä saa sut hymyilemään, niin siitä lähdetään. Ihan ensin maalataan se upea kuva meidän sydämeen, meidän sieluun. Hengität syvää sisään ja ihan kuin istuttaisit siemenen sun sydämeen, anna sen kuva juurtua sinne. Mitkä on ne asiat, mitä kirjoitit ylös, mitä sä haluat saavuttaa? Muutaman kerran syvää sisähengitys. Ja rauhallisesti ulos. Ja huomaa semmoinen syvä pitkä sisähengitys, miten energisoivaa se on. Se antaa sitä uskoa, se antaa sitä voimaa toteuttaa ne kaikki mahdolliset unelmat, mitä sulla siellä unelmapankissasi on.
Hyvä. Ja sitten seuraavaksi otetaan semmoinen pieni kysymys, että mitkä on ne asiat, mitkä rajoittaa sua sitten? Mitkä seisoo näiden sun unelmiesi tiellä? Mistä sä haluat päästää irti? Nämä voi olla siis mitä tahansa. Ne voi olla semmoisia niinku uskomuksia itsestään, miten sä laitat itse, teet itsestäsi pienemmän kuin mitä sä oikeasti oot. Et ihan kuin sä et mukamas ansaitsis kaikkein parhainta ja kaikkea sitä rakkautta ja kaikkea sitä onnea. Et mitkä on ne asiat, mitkä rajoittaa sua? Mistä sä haluat päästää irti? Vähän sen kirjoitat niitä ylös. Voi olla helpostikin se, että ehkä sitten laiskuus tai just, että ei pidä itteensä niinku onnen arvosena. Kirjoita ylös. Mitkä on sun rajoitukset? Mitkä on ne estot sun onnen tiellä? Ja ota taas hetken, oot saanut kirjoitettu ylös, on se sitten joku lause tai sanoja, niin kun oot valmis, niin taas sulje silmät, laske kädet polville. Ja nyt tehdään toistepäin, me hengitetään syvää sisään ja ulos hengityksellä ne asiat, mikä estää sua elämästä sitä parasta elämää, niin huokase ne ulos, tee silleen, vapauta se, kun semmoisena hirveänä niin kuin tummana energiana, semmoisia blokkeja ei saisi olla meissä, niin syvä sisähengitys. Ja nyt kun olet valmis, niin hengitäpä ihan rauhallisesti. Muistat sen, että sä oot kaiken arvoinen. Sä ansaitset onnen, sä ansaitset valoa, sä ansaitset rakkautta. Ihan kaiken, mitä ikinä sä toivot, sä oot sen väärti ja sä oot sen ansainnut. Hyvä. Tuodaan sitten kädet yhteen sydämelle. Ja lähdetään pieneen liikemeditaatioon. Täältä lähdet tuomaan käsiä eteen, niin kuin kolmio. Paina kädet eteen, ihanasti avaa sitä yläselkää. Tuo kädet sivulle, käännä kämmenet ylös ja sisähengityksellä tuo kädet ylös. Ulos kädet yhteen sydämelle ja toistetaan tämä muutaman kerran. Paina kolmiota eteenpäin, semmoinen ihana naisellisuuden symboli, sivulle ja ylös. Muistuttaa meitä siitä sisäisestä jumalattaresta, feminiinistä voimasta, hoivasta, huolesta, mystisyydestä. Sivulle ja ylös. Vielä viimeisen kerran kädet yhteen sydämelle. Painat eteenpäin, sivulle ja ylös. Hyvä. Laske nyt oikea käsi alas. Ja lähde taivuttamaan oikealle. Vasen käsi ohjaa liikettä. Voit vähän kurottaa vielä sormenpäistä. Tuu takaisin keskelle, laske vasen käsi alas maahan ja lähet sitten nostaa oikeeta ja kurotus vasemmalle. Hyvä. Sisähengityksellä ylös. Kurotat oikea sormenpäitä ylös ja ulos hengityksellä ota selää kierto. Sisähengityksellä käsiä ylös. Ulos selän kierto. Ja sisähengityksellä ylös. Vielä kerran ulos.
Sisähengityksellä ylös ja ulos. Ja sisähengityksellä ylös. Laske kädet alas polville ja nyt käydään läpi vähän tämmöisiä tärkeitä kohtia kehosta. Aloitetaan ihan silmistä. Katso ylös, vasemmalle, alas, oikealle ja ylös. Toista kautta oikealle, alas, vasemmalle ja ylös. Hyvä. Sitten niska, leuka alas, vasemmalle, ylös ja oikealle, alas. Kerran vielä vasen, ylös ja oikealle ja alas. Toista kautta oikealle, ylös, vasemmalle ja alas, oikealle, ylös ja vasemmalle ja alas. Hyvä, nyt päätä ylös. Ulos hengityksellä pyöristä selkä, laske leuka alas rintaa, sisähengityksellä ylös ja ulos. Ja sisähengityksellä ylös ja ulos. Ja sisähengityksellä ylös. Hyvä. Tuo kädet harteille ja lähdet pyörittelemään vähän sen kyynärpäitä ympäri. Vaihat suuntaa. Hyvä. Ja sitten tuo kädet eteen. Myös kyynärpäät avataan. Kädet harteille ja eteen. Ja harteille ja eteen. Käännä kämmenet eteenpäin. Sormet alas ja ylös ja alas ja ylös ja alas. Sormet ristiin ja pyörittele. Vaiha suuntaa. Hyvä. Vielä kerran sormet avataan nyrkkiin ja avaus, nyrkkiin ja avaus, nyrkki, avaus. Hyvä ja vapauta. Voit vähän ravistella käsiä, ravistella pois myös niitä kaikkia rajoituksia, mitkä estää sua elämästä maailman parasta elämää. Oikein hyvä. Ihana. Sitten siirrytään lonkkiin, eli kädet voi tuoda vaikka polville tai pitää vyötäröllä. Liikuttelet sieltä keskivartaloa. Mä tykkään pitää polvilla ja oikein antaa sen liikkeen viedä mua just sillä tavalla, kun mikä tuntuu ihanalta. Ja vaihat suuntaa. Hyvä. Ja takaisin. Hienosti. Nyt me suoristetaan vähän jalkoja. Hyvä. Ja sitten noustaan seisomaan hetkeksi. Avataan vielä alavartaloa tämmöisellä ihanalla rauhallisella liikemeditaatiolla. Tuokaa jalkoja lantion leveydelle ja pautte. Ehkä vähän leveämmällekin voi. Kädet voi jättää vyötärölle tai lantiolle. Ja lähde vaan pyörittelemään lantiota. Eli availet lantiota. Tämä on aivan ihanaa. Vaihat suuntaa. Ihana, kun välillä oikein semmoinen joku jumi sieltä napsauttelee auki. Tullaan takaisin keskelle. Tuodaan jalkoja vähän lähemmäs yhteen. Siirretään paino vasemmalle jalalle. Ja nosta oikea jalka ja lähde täältä pyörittelemään. Saadaan lonkka auki, jos sä tarvitset. Voit napata jostain seinästä tukea tai ottaa tuolin siihen käden viereen. Vaiha vielä suuntaa. Pari kertaa myös toiseen suuntaan. Tai muutama.
Hyvä. Vapautat jalan alas, teet toisen puolen, sieltä oikea jalka lähtee. Tämä on hyvä vielä tämmöistä tasapainoilua. Tasapainoiluharjoitus on niin tärkeää nimeä aivoille, kun se, että löydetään sitten tasapainoa myös elämästä helpommin, jos tämmöinen fyysinen tasapaino on hallussa. Hyvä. Laske oikea jalka tai vasen jalka. Hyvä. Nosta oikea ja lähde pyörittelemään tuota polvi niveltä auki. Eli piirrät semmoista ympyrää, vaiha vähän suuntaa. Pysy nivelet nättinä ja onnellisina. Ja toista jalkaa. Vaiha suuntaa. Alas. Ja sitten vielä nilkkaa. Pyörittele vähän se. Alas. Ja toiseen suuntaan. Ja alas. Hyvä. Jalka. Ja nyt te varpaat myös rutistat. Ja sitten avaat. Ja rutistat. Ja avaat. Toinen puoli. Ava ja rutista. Ihan kuin yrittäisi ottaa se paperi vastaan. Tämä on tärkeä harjoitus varpailla oikeasti. Jos haluaa pitää huolta jaloista, niin tämä on hyvä harjoitus. Lopetellaan vielä semmoisella ihanalla pienellä voimaannuttavalla liikemeditaatiolla. Tuodaan käsiä yhteen, astutaan jalat noin vähän leveämmällä kuin lantion leveydelle. Varpaat osoittaa hieman ulospäin. Hengitetään syvää sisään. Ja ulos hengityksellä, samalla kun lähdet tulemaan alas, paina käsiä eteenpäin, taas se kolmioasento. Sisähengityksellä nouse, kädet lähtee sivukautta ylös. Ulos ja kädet yhteen sydämellä. Sisähengitys, rintakehä oikein avautuu, hartiat tipahtaa. Ulos, tuutta alas, paina kämmeniä eteenpäin. Sisähengityksellä kädet sivulle ja ylös. Ja ulos, kädet yhteen sydämelle. Tehdään vielä yksi kierros. Sisähengitys. Ja ulos, paina kämmeniä eteenpäin. Sisähengityksellä kädet sivukautta ylös. Ulos, kädet yhteen sydämelle. Hyvä. Ja sitten vielä tällainen, että astut jalat yhteen. Kädet on siellä sydämellä. Sisähengityksen nosta polvi ulos, jalka taakse, kädet taakse. Sisähengityksen kädet ylös, ulos ja taakse. Sisähengitys ja ulos. Ja sisähengitys, viimeinen ulos. Tuo kädet yhteen sydämelle, jalka eteen, toinen puoli. Sisähengityksen polvi nousee ulos, jalka taakse, tuo käsi taakse. Sisähengityksen jalka nousee ulos ja taakse. Sisähengitys ja ulos. Sisähengitys ja ulos. Viimeinen sisähengitys, ulos, laske käsi jalka alas. Aivan viimeisessä harjoituksessa me tuodaan jalat taas vähän sen leveämmälle ja lähdetään vaan pyörittelemään. Käsiä puolelta toiselle, selkä, ranka saa ihanaa liikettä. Sulje vaikka silmät. Nyt kun sä tässä keinuttelet puolelta toiselle, niin tuo taas mieleen ne rajoitukset. Mitkä on ne asiat, mitkä seisoo sun onnen tiellä? Ja kun sä tälleen keinuttelet puolelta toiselle, niin kuvittele, että sä rutistelet niitä asioita itsestäsi pois. Anna käsien vaikka vähän läpsiä kehoa vasten ja anna käsien läpsiä susta oikein ulos ne semmoiset ilkeät asiat. Mitkä on ne estot, mitkä on ne uskomukset, mitkä seisoo sen tiellä, että sun unelmat kävis toteen. Jos susta tuntuu, että sä et oo sen kaiken mielettömän onnen arvonen, niin läpsi se itsestäsi ulos, koska sä oot kaiken arvonen. Sä oot valo ja
sä oot semmoinen upea tähti tässä universumissa ja sä ansaitset kaiken. Muista se. Sä oot täynnä rakkautta, sä oot täynnä hyvyyttä ja sä myöskin ansaitset kaikista parhaimman. Kunhan sä muistat uskoa itseesi ja vapauttaa itsestä sellaiset asiat, mitkä ei sun palvele. Hienosti. Palataan takaisin keskelle. Tämmönen oli tämä pieni harjoitus, semmoinen liikemeditaatio, joka oli aika pitkälti myös tarkoitettu meidän nivelille ja sitten tosi paljon meidän mielelle ja meidän sydämelle ja sielulle. Se, että me oikeasti uskotaan itseemme, se on niin tärkeä. On tärkeä joskus kirjoitella ylös niitä asioita, mitkä on meille arvokkaita, mitä ne on, mitä me halutaan elämässä. Joskus me saatetaan, tiedätkö, painaa sumupäissään tuolla päivästä toiseen, ajattelematta mitään, saada vaan se niin päivä loppuun. Ja se ei ole hyvä asia. Sun pitää joka ikinen päivä tehdä sitä, mikä tekee sut onnelliseksi. Muista, sulla on tää yksi elämä, jotenka ensi kerralla, kun sä oot jossain tienristeyksessä, vaikka tätä tapahtuu siis päivittäin, joka päivä tulee semmoinen hetki, milloin sun pitää tehdä valintoja, niin seuraavalla kerralla tee se valinta, joka saa sun olon tuntemaan rakastetuksi, joka saa sut onnelliseksi, joka saa sun sielun voimaa hyvin. Tee se itsellesi. Muista valita itsesi. Muista valita onni. Kiitos, kun olit kanssani tämän pienen joogisen hetken ajan ja toivon, että sait tästä irti jotain. Toivon, että tää pieni hetki oli muistutus sulle siitä, että minkälaista elämää sä haluat elää, itse tutkiskelun aikaa ja myös aikaa vapauttaa itse semmoisesta, mikä ei tosissaan hyödytä sua mitenkään sun elämän matkalla. Toivon, että tykkäsit tästä videosta ja jos tykkäsit, niin painat sieltä yläpeukkuun. Haluan lopettaa tämän videon sanomalla nämä upeat sanat, mitä mun päiväkirjassa siis lukee. Loista valoasi. Emme ole syntyneet seisomaan varjossa, mutta meidän pitää muistaa loistaa päivittäin omassa potentiaalissamme. Tämä oli siis tämmöinen vapalta kädeltä suomennettu versio, mutta aivan tärkeä sanoma se, että älkää jääkö varjoa seisomaan, vaan astukaa sieltä ulos, loistakaa, eläkää teidän unelmaelämää. Nähdään taas seuraavalla joogamatkalla. Namaste.